helvetti. Hampaton läski tässä aluksi sanoi, että niin muistakahan tilata minun kanava. Yritettäisiin tänne saada 1000 tilaajaa, niin se olisi oikein, oikein hyvä. Mutta nyt en tässä pientä iltaherkuttelua olisi luvassa. Ja tällainen Mr. Shos Sandy et Shoso. Sellainen nimis suklaa tuosta. Semmoinen pieni pötkylä sieltä löytyi. Hyvä tähän tuo tuoksahtaa, joten me maistellaan. Kyllähän tämä ihan herkullista. Tässä on vähän tämmönen joulukalenterimainen maku. Kyllä tälle arvosanan 3,5-5 silti antaa. No oikein, oikein makiaa. Noin. Meni suut makiaksi. Koska suklaa on terveysruoksi jo julistettu, niin jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan taas pieni pepsiini. Hyvää tiistai-iltaa kaikille. Joo, morjens.